Nyt. Tikkasen poika heipuli hei. Kuvaat tota. Joo joo, mä kuvaan jo. Nyt. Sitten. Tähän noin. Ei se on väärä. Ei se on toi ylempi. No. Sitten katsotaan. Se menee tonne. No niin, kato pelivaraukset 20 cm. Noin. Sitten mä tosta. Sitten. Noin. Sitten mä sä oot voittanut mitä? Saanko mä koittaa? Painta. Et sä hävisit. Saanko mä koittaa? Joo, lopeta video.